Kamminen johdatti Vaasan Sportin Pestiksen mestaruuteen keväällä 2009. Tero Auvinen ja Arto Kuuluvainen kertovat nyt uudessa kirjassaan, että Sportin taloudenpito oli kyseisellä kaudella katastrofaalista. Kirja väittää Tamin solmineen ylihintaisia pelaajasopimuksia ohi seuran hallituksen. Tamminen kommentoi väitteitä Iltalehdelle seuraavasti, ja tämä lienee sanatarkka sitaatti. Jos yliopiston veljet tekee jotain Ö-luokan kirjoja, niin se ei kiinnosta mua hevon paskaa. No, pitäisikö meitä muita kiinnostaa? No joo. Mä voisin lähteä siitä, että meillä kotona on tämmönen sanonta, että nyt minä suutun ja Tamiksi muutun. Mutta tämähän on ihan tämmöistä typerää panettelua ylipäätään. Niin kuin tästähän nyt tullut hirveät otsikot siitä, kuinka Juhani Tamminen on täysin hermostunut. Hänhän ei missään, hänhän on rauhallinen aurinkokuningas, ei hänen tarvitse hermostua, mutta median tykkää nostaa tämmöisiä esille, että nyt sitten niin kuin Tamminen olisi siellä heitellyt kyniä ja papereita ja pensseleitä, että näin ei todellakaan ole. Tamminen on yksi siis rauhallisimmista ammattivalmentajista, jota Suomessa on koskaan ollut. Tulee tietokoneen perässä. Vanhan legendan saatana vittulee tänne näin. Tuolta juoksee todennäköisesti herran Suosen käskyttämä. Ja mikä on lopputulos? Mä saan 2,5 tonnia se piipertäjä saatana, kun ei ole pannut yhtään saatana ohjauspeli elämässään toimimaan. Niin se kävelee tää klubitakki päälle seuraavana päivänä sanoo, että... Vastustajan valmentajan kanssa ehkä joskus jotain, mutta median kanssa... Mutta te hävisitte tänään. Onko nyt peilin katsomisen paikka? Peilin katsomisen paikka. Vaihdetaan klubitakki. Tuu sä tonne koutsamaan tänään ja luo se buumi tonne kiekkoon. Mä tulen sinne jakamaan noita viisauksia sinne Ylen lämpimään ofisiin sen Tampereen. Joo. Oli vähän huonoja esimerkkejä. Kyllä sä olit ihan oikein. Siihän on viilipytty. Jos lauhetushan olisi töissä jossain hälytyskeskuksessa niin. Ja joku soittaa, että täällä on tulipalo. Minkä mä sille voisin, kun satana piiperta ja sytyttänyt tulipalo. Joo. Siis Tamilla on selkeästi nyt vaan jotenkin ongelma ottaa vähän jotenkin kritiikkiä vastaan. Tai jotenkin, että hän on aika lapsellinen nyt näissä hänen lausunnoissaan tai jossain. Toisin kuin minä, mä oon niin kuin lapsesta asti osannut tosi aikuismaisesti suhtautua asioihin. Meidän äiti joskus valitti mulle mun huoneen siivouksesta, niin sitten mä olin sillä lailla, että okei, toi on sun näkökulma, mä ymmärrän sen ja mä kunnioitan sitä, mutta et niinku, anteeksi vittu, että hengitän, että anteeksi, että on olemassa, että oisit tehnyt abortin, jos kerran on niin huono lapsi. Ja sillä ei niinku aikuisesti. Tami oli sanonut näin, että kun, oliko se näin nyt, että kun veljet tekee Ö-luokan kirjallisuutta. Joo. Ö-luokan kirjallisuutta. Sanoo mies, joka on julkaissut merkkiteoksen Teamwork 2. Se kuulostaa, ensinnäkin se ei kuulosta kirjalta, vaan VHS-kasetilta, joka löytyy kyllä divarista mutta, ja verhon takaa, mutta en tarkoita nyt jääkiekon kakkosdivaria, vaan jotain toista. Tuosta johtajuudesta. Mulle on tuttua johtajana oleminen. Mulla on siis oma firma, jonka kautta mä teen kaikki työni. Siis, mä oon siinä ainoa työntekijä ja mä pidin sitten noi pikkujoulut. Yksin. Olin ravintolassa, oikeasti olin. Ja mä kävin itteni kanssa sitä kulunutta vuotta läpi siinä ja tuli siihen tulokseen, että ihan hyvin on mennyt. Sitten se loppuilta mun tuli pikkusen kränää itteni kanssa se jossain vaiheessa. Ja jos mä en ihan väärin muista, ja mua vähän hävettää vieläkin, mä yritin iskeä itteeni. mä lähdin just silloin kotiin. Tän pikku Markki seuraavana päivänä, jotka en laittaa sitä. Niin hän puolusteli tätä asiaa, tai hän sanoi näin, että totuus Vaasasportin taloudenhoidosta löytyy hänen päiväkirjastaan. Sitten mä mietin, että se kuulostaa kyllä aika tylsältä päiväkirjalta, mutta sitten mä mietin, että kyllähän siellä välissä varmaan voi olla jotain mielenkiintoistakin. Esim. Niin kuin, että rakas päiväkirja, näin taas unta Anssi Kukkosesta, vatsassani on kihelmöinyt koko päivän kuin ihastuneella teinipojalla. Olenko säälittävä? P.S. Miten kireä on liian kireä esinahka? PPS, Dingo vai Bogart Company? Mitä? Mikä se oli? Liian kireä mikä? En mä kuullut. Mikä se oli? Liian kireä mikä? Esinahka. Mulla on lyhyt ja ytimekäs. Tami on kunkku. Mitä eroa Juhani Tammisella ja Jumalalla? No? Jumala ei kuvittele olevansa Juhani Tamminen. Hyvä.
punainen vai keltainen? Äänestäkää, olkaa hyvä. Keltsi!